yksi kysymys, johon opiskelijana ja todennäköisesti muutenkin nuorena ihmisenä saa vastailla tähän kyllästymiseen saakka, on se, että no, mikä susta tulee isona? Etenkin kun kertoo opiskelemassa suomen kieltä ja suomalaisukrilaisista kielentutkimusta, mikä välttämättä ei sekään sano kuulijalle yhtään mitään. Kysymys on siinä suhteen vaan vähän ikävä, että mulla ei itsellänikään ole siihen mitään valmista ja oikeasti pätevää vastausta. Kun mä tulin yliopistoon, mä päätin lähteä lukemaan just tätä ihan vaan sen takia, että mä halusin ymmärtää enemmän kielistä yleensä. Siis mä halusin oppia lisää siitä, että miten ihminen oppii kieliä, mitä aivoissa tapahtuu silloin. Ja siis ihan teoreettisesti sitä, että mitä kieli on. Ja periaatteessa mä olisin voinut valita esimerkiksi yleisen kielitieteen. Niin kun se olisi ollut myös sellainen, mikä kiinnostaisi. Mut sit mä en ollut ihan varma, että haluanko mä tutkijaksi, mikä kuitenkin on se yleisen kielitieteen oletusarvoisin suunta. Ja mua kiinnosti tosi paljon suomi toisena kielenä oppimateriaalin valmistus ja niin kuin muuten sellainen S2-opetuksen kehittäminen. Ja sit mä ajattelin, että tulemalla tänne mä pääsisin mahdollisimman lähelle mun tavoitettani ymmärtää enemmän kielistä ja kielitieteestä. Enkä toistaiseksi ole katunut. Mut se, mitä mä ihan oikeasti haluan sillä sitten tehdä, on vielä vähän auki. Et ideoita kyllä riittää, mutta saa nähdä, että mikä sitten oikeasti tuntuu kaikkein eniten omalta. Kun mä kerron opiskelemani suomen kieltä ja sukria, multa usein kysytään, että tuleeko musta äikänopettaja, mikä on sinänsä ihan relevantti kysymys, koska tosi monesta suomen kieltä opiskelevasta tulee äikänopettaja. Ja tutkijuuden ohella se on todennäköisesti kaikkein helpoiten tähän yhdistettävissä oleva ala. Mutta vaihtoehtoja on kyllä silti aika lailla enemmän. Esimerkiksi just S2-opettajuus. Tai no, tuntuu, että aika moni, jonka kanssa mä oon jutellut ja joka opiskelee samaa alaa, myös esimerkiksi tykkäisi olla toimittaja. Mikä toimittajaksi päästäkseen ei ole olemassa mitään tiettyä alaa, mitä olisi tarvinnut opiskella. Mutta esimerkiksi suomen kieli antaa ihan pätevän osaamisen suomen kielestä, mikä voi olla hyödyllistä, jos kirjoittaa tekstejä suomeksi. Sitten esimerkiksi oikolukijana toimiminen, kaikennäköinen kielenhuoltoon liittyvä yleensäkin. Ja tuntuupa, että esimerkiksi kirjailijoita ja muuten kirjoittamisesta kiinnostuneita ihmisiä tämä myös vetää puoleensa. Nimenomaan monia asioita, jotka liittyy kieleen, niin puhuttuun kuin kirjoitettuun, niin on varmaan aika turvallista lähteä tekemään tämä koulutustaustalla. Ja nimenomaan omilla sivuainevalinnoilla pystyy vaikuttamaan tosi paljon siihen, että mikä sitten oikeasti on se suuntaus. Et esimerkiksi mulla on yksi kaveri, joka opiskelee ohjelmointia sivuaineenaan ja pääaineenaan sukria. Ja hän haluaisi tulevaisuudessa tehdä niin kuin, siis applikaatioita Androidille, joilla sitten opettaa esimerkiksi suomen sukukieliä ihmisille. Musta tuntuu tosiaan tällä hetkellä, että se, että mitä mä haluan tehdä tulevaisuudessa, vaihtelee noin viikoittain. Mut toisaalta mä oon fuksi, joten mä en ole vielä ihan kauhean huolissani siitä. Ja joka tapauksessa lienee positiivista, että se ei johdu siitä, ettenkö mä millään keksis, mitä mä haluan tehdä, vaan lähinnä siitä, että vaihtoehtoja on liikaa. Enkä mä oikeastaan tiedä, että olisiko sellainen tietty vakiduuni koko loppuikänsä oikeasti mua varten. Et ehkä senkin puolesta, jos esimerkiksi tutkijuus tai muu projektiluontoisempi työskentely kiinnostaisi, vaikka tutkijuushan nyt ennen kaikkea on omistautumista aika tietylle asialle, mutta sitten kun vaan olisi joku semmoinen juttu, niin eiköhän sekin lähtisi. Mutta niin, täytyy vähän vielä selvittää, mitä sukukielet oikeasti ovatkaan ja mitä on suomen kieli, miten tämä toimii. Aikamoista. Hei kai siinä. Tämän illan opetus lieni se, että meistä voi tulla muutakin kuin äikänopettajia. Nähdään taas.